tänään olisi jotain todella erilaista video kyseessä. Nimittäin tänään me tehtäis haastevideo. Haasteena on tunnista 50 julkista. Eli mä selitän ihan kohta idean, mutta vielä sitä ennen kuin hypätään idean, pieni mainostus. Nimittäin eilen lauantaina 15. kesäkuuta tuli VSB-filmeiltä uusi video. Se on tämmönen parodia kautta sketsi. Varmaan moni tietää Mouly Brosin videon paljon sun outfit maksaa. Tai niitä on kaksi. Me tehtiin tästä sitten oma parodia. Eli VSB-filmien kanavalta löytyy video paljon sun outfit maksaa. Ja tää on siis sketsi, parodia. Mun mielestä ihan hauska. Ja jos haluatte nauraa, käykää ihmeessä tsekkaamassa. Linkki löytyy suoraan tuolta alhaalta, joten se tsekkaamaan nyt. Nyt ei enempää mainostusta, vaan nyt selitetään pelin säännöt. Eli tunnista 50 julkista. Eli siis periaate on se, että tulee kuva julkiksesta. Se on siinä 5 sekuntia ruudulla. 5 sekuntia, muistakaa. Jos te tavallaan ehdit tunnistaa sitä 5 sekunnin aikana, niin sit se on väärin. Voi myös periaatteessa tehdä sillä, että pistää paussin, sit kun se julkis tulee. Mut sit se tavallaan on helpompaa, että sulla on enemmän aikaa miettiä. Mut sulla on 5 sekuntia aikaa miettiä, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sitten tulee, sit tulee se niinku julkiksen nimi siihen. Ja sit mä myös sanon sen julkiksen, että otetaan vaikka esimerkiksi, kuva voisi olla vaikka kuvamessistä. Teillä on 5 sekuntia aikaa. Ja sit mä sanon, sit siihen tulee teksti. Lionel Messi. Ja mä sanon sen siinä. Eli 50 julkista, ja muistakaa pistää kommentteihin, että kuinka monta näistä saitte oikein. Jos saa about 30, niin se alkaa olla jo ihan hyvä. Jos 40, niin on jo todella hyvä. Ja jos 50, niin sitten on kyllä erinomainen näiden julkisten tunnistaja. Eli tää on haaste. Mitä enemmän julkisen sä tunnistat, sen parempi sä tässä haasteessa olet. Eli ei muuta, simppelit säännöt, mennään päivän ekaan julkikseen. Eli 5 sekuntia aikaa miettiä se julkis, sit tavallaan niinku päässä, että okei, ja sit tulee oikein vastaus, sitten oot sellainen, että jes, meni oikein, jos meni väärin, niin ei mitään, sit tulee seuraava julkis. Ja näitä on 50 julkista, niin jos saa vaikka puolet, niin se on ihan hyvä summa. Joten, joo, tästä lähtee. Oikea vastaus. Leonardo DiCaprio. Oikea vastaus. Neymar Junior. Oikea vastaus. Ed Sheeran. Oikea vastaus. Samuel L. Jackson. Oikea vastaus. Mark Wahlberg. Oikea vastaus. Beyoncé. Oikea vastaus. George Clooney. Oikea vastaus. Donald Trump. Oikea vastaus. James Franco. Oikea vastaus. Ryan Reynolds. Oikea vastaus. Elon Musk. Oikea vastaus. Tiger Woods. Oikea vastaus. Rami Malek. Oikea vastaus. Lionel Messi. Oikea vastaus. Kanye West. Oikea vastaus. Shia LaBeouf.
Oikea vastaus, Selena Gomez. Oikea vastaus, Roger Federer. Oikea vastaus, Justin Bieber. Oikea vastaus, 50 Cent. Oikea vastaus, Christian Bale. Oikea vastaus, Daniel Craig. Oikea vastaus, Adele. Oikea vastaus, Harrison Ford. Oikea vastaus, Gordon Ramsay. Oikea vastaus, Mark Zuckerberg. Oikea vastaus, Tom Cruise. Oikea vastaus, Kim Kardashian. Oikea vastaus, Robert Downey Jr. Oikea vastaus, Cristiano Ronaldo. Oikea vastaus, Mark Hamill. Oikea vastaus, Eminem. Oikea vastaus, Brad Pitt. Oikea vastaus, Lady Gaga. Oikea vastaus, Rihanna. Oikea vastaus, Sandra Bullock. Oikea vastaus, LeBron James. Oikea vastaus, Lil Pump. Oikea vastaus, PewDiePie. Oikea vastaus, Dwayne Johnson. Oikea vastaus, Jim Carrey. Oikea vastaus, Jennifer Lawrence. Oikea vastaus, Conor McGregor. Oikea vastaus, Scarlett Johansson. Oikea vastaus, Liam Neeson. Oikea vastaus, Johnny Depp. Oikea vastaus, James Corden. Oikea vastaus, Taylor Swift. Oikea vastaus, Arnold Schwarzenegger. Ja viimeinen oikea vastaus, Daniel Radcliffe. Ja hei, siinä olikin päivän haaste, eli tunnista 50 julkista oli sitten siinä. Nyt
kommentteja, että kuinka monta saitte oikein, kuinka monta väärin, tai älkää niitä väärin, pistäkää vaan, että kuinka monta oikein, vaikka 2-50, 30-50 tai 40-50. Ja pistäkää kommentteja, jos haluatte, että me tein joskus jotain tämmöistä erilaista matskua, vähän tällaista haastetta ja kaikkea tällaista. Tää oli hauska video tehdä, hauska suunnitella ja tälleen. Mun mielestä ihan mielenkiintoinen video, joten pistäkääpä niitä kommentteja, että haluatteko tällaista materiaalia joskus vielä lisää. Nyt se olisi aika mun puolesta lopettaa tämä video. Muistakaa vielä käydä katsoa se VSP-filmien video. Sketsi, pätkä, huumoripätkä, jos haluatte nauraa, niin käykää se katsomassa. Ja niin muistakaa tykätä videosta, muistakaa tilata mun kanava. Se olisi todella siistiä, saisitte mut hyvälle mielelle, jos sen teette. Ja muistakaa kommentoida ne, kuimmat saitte oikein. Nyt se on mun puolesta, moro!